täällä LVS Oona ja tänään mä teen semmoisen videon, jossa mä näytän mun 3 muokattua petsiä. No jos tässä ei jos tähän aikaa jäisi, niin pitäisiköhän aloittaa video, joten mennään videon pariin. Eka petsi on tällainen panda ja siis mä kerron tämän asian nyt eka. Kun mä olin kun tätä kynslakkaa levisi, niin kun tätä levisi, niin se levisi tähän, niin mä ajattelin lakata tämän sitten punaisella. Mut siis tällainen siitä tuli. Sitten toinen petsi on tällainen hylje ja siis täällä on punaista ja hupsi. Niin, tää vähän liukas, mä laitan tohon sintarana, ottakaa hetki. Noin siis paljon paremmin. Siis tää nenä oli ennen vihreä ja tässä oli semmosia viivoja, niin nää oli punaisia, nämä molemmat. Ja tässä oli semmosia samanlaisia kuvia kuin tässä. Ja nämä molemmat oli violetteja. Sitten viimeinen petsi on tällainen apina. Siis mä en muista enää tämän nimeä, mutta tää oli joku. Tähän on laitettu punaista ja jos näkyy se. Tähän on laitettu kimalletta ja mä oon laittanut silminkin kimalletta, jos huomaa. Kyllä siellä vähän näkyy. Tällainen tästä tuli. Tällaiset nää oli. Mut moikka! Mennään ensi videon pariin!